Toivotan Jumalan rauhaa Kristuksen seurakunnalle ja kysyn, että kuinka moni oli viime sunnuntaina kuuntelemassa, kun maailman ensimmäinen avaruusmies lähti täältä. Aika monet. Mitäs teille lähitulevaisuuden avaruusmiehille ja naisille kuuluu? Kiitos Herralle. Minullekin kuuluu hyvää. Olen saanut olla terveenä ja valmistautua taas tähän vaativaan tehtävään, jonka edessä nyt olen. Kun me luemme Raamattua, niin pitäisi erottaa joitakin asioita toisistaan, ettei tulisi sotkua omassa mielessä eikä opetuksen suhteen. Raamattu puhuu erikseen valtakunnan salaisuudesta ja erikseen seurakunnan salaisuudesta. Raamattu puhuu erikseen valtakunnan evankeliumista ja erikseen Kristuksen evankeliumista, Uuden liiton evankeliumista, joka on pelastuksen, armon ja ristin evankeliumi. Mutta Jeesus puhui kaikissa näissä evankeliumeissa, joita on kirjoitettu, niin hän tarjosi omalle kansalleen Israelille valtakuntaa. Minä olen tullut täyttämään vanhan liiton profetiat, että voitaisiin perustaa yhdessä valtakunta. Mutta aina vaan kävi ilmeisemmäksi Jeesuksen elämässä noiden 3 työvuoden aikana, että yhä enemmän oli vastustajia, niitä, jotka eivät uskoneet tähän asiaan. Ja monta kertaa tämä valtakunnan tuleva kuningas joutui kokemaan vainoa ja häväistystä, ja sitten hän alkoi valmistella ihmisiä siihen, että valtakunta otetaan teiltä, valtakunnan lapsilta, pois, juutalaisilta pois, ja annetaan toisille, jotka tekevät sen hedelmää, ja se on Kristuksen Uuden liiton seurakunta. Ja seurakunnan aikana me emme julista valtakunnan evankeliumia, joka on hyvin lakipitoinen ja raakakin, ja sellainen, että jos et anna veljellesi anteeksi, niin olet ansainnut ankaran tuomion, ja jos et maksa viimeistäkin penniä, ja jos silmäsi viettelee, niin nappaa se irti. Ja siis valtakunnan evankeliumi on aika vaativa ja tällainen hyvin lainomainen. Ja jos sitä julistetaan puhujan paikalta, niin tämänkin päivän uskovaiset joutuvat helposti lain alaiseen tilaan ja menettävät mielensä rauhallisuuden ja mielensä maltin ja ihmettelevät, että mitenkäs tämä homma nyt oikein on. Kun viime sunnuntaina katsoimme tuota kuvaa, missä on seurakunnan ylöstempaus, varmaan saat sen sieltä siihen näkyviin tämän, niin pane sitten vielä seuraava. Tuossa muistutetaan vaan tästä Raamatun kohdasta meidät, jotka olemme vielä elossa ja täällä jäljellä, temmataan sitten yhdessä heidän kanssaan pilvissä yläilmoihin Herraa vastaan. Näin saamme olla aina Herran kanssa. Sitten seuraava kuva. Ylösnousemuksen häitten välillä on paljon, tuleekohan tästä nyt sitä pistettä näkyviin, joo. Tässä esikoisena Kristus nousi ylösnousemuksessa, sitten oli niitä Matteuksen evankeliumin kertomia pyhiä, jotka nousivat 3 päivän kuluttua, kun Jeesus oli noussut. Sitten on seurakunnan ylösnousemus tuossa, mutta vielä ennen häitä siellä on myöskin marttyyrien ylösnousemus. Siellä on Israelin esikoisjoukon 144 000, jota kutsutaan poikalapseksi, se ylösnousemus. Sitten on 2 säkkipukuisen todistajan ylösnousemus ja sitten on viimeisen ajan marttyyrien ylösnousemus, jotka kaikki tulevat häihin ainakin häävieraina, mutta suurin osa sitten Kristuksen morsiamena. Kukin vuorollaan, niin kuin Raamattu sanoo. Ja sitten seuraava kuva. Nyt sitten seurakunnan tempauksen ja Jeesuksen toisen tulon välissä on valtava määrä erilaisia tapahtumia. Seurakunta ylöstempauksessa lähtee ylös.
Mutta toisessa tulemisessa, kun Jeesus tulee Öljymäelle, niin seurakunta tulee Jeesuksen kanssa alas. Siinä on valtavan suuri ero. Ylöstempauksessa me tapaamme Jeesuksen yläilmoissa. Hän ei astu tämän maan päälle mihinkään kaupunkiin, ei edes Jerusalemiin eikä Öljymäelle, vaan yläilmoissa tapaamme hänet. Mutta toisessa tulemisessa tapaaminen on Öljymäellä. Sitten Jeesus vie morsiamen ylöstempauksessa isän eteen. Ja tässä toisessa tulemuksessa Jeesus perustaa 1000-vuotisen rauhan valtakunnan milleniumin. Ylöstempauksessa me saamme uskovaisina kokea autuaallisen toivomme täyttymyksen, mutta toisessa tulemuksessa on aika iso Harmagedonin sodan jälkipyykki, siitä sitten seuraavalla raamattotunnilla, eli ensi sunnuntaina. Ja ylöstempauksessa ne on tällainen lupaus, saamme aina olla Herran kanssa ja Herran luona. Ja täällä toisessa tulemisessa meille jaetaan valtakunnan tehtäviä. Ylöstempauksessa uskovien odotus täyttyy, mutta toisessa tulemisessa on odotettavissa vain uskomattomien tuomio. Ylöstempaus on isän salaisuus, jos kysytään, että milloin, niin sitä päivää ja hetkeä ei tiedä taivaan enkelit eikä kukaan ihminen. Ei edes Matteus, Markus, Luukas ja Johannes tienneet sitä, jotka kirjoittivat evankeliumeja. Se on isän salaisuus. Mutta me olemme valmiit tähän joka hetki, joka sekunti, vaikkapa tämän kokouksen aikana. Me olemme valmiit, koska se on meidän autuaallisen toivomme täyttymys. Mutta sitten, koska tässä välissä on siinä seurakunnan ylöstempauksen jälkeen, ennen näitä muita tapahtumia, niin siinä on yksi hyvin tärkeä tapahtuma, josta minä tänään ensimmäisenä opetan, ja se on Jeesuksen Kristuksen tuomioistuin. Avaamme toisen korintolaiskirjeen 5. luvun ja sieltä jakeen 10. Hyvä. Sillä meidän kaikkien on tultava Kristuksen tuomioistuimen eteen, jotta kukin saisi sen mukaan, mitä hän ruumiissa ollessaan on tehnyt, hyvää tai pahaa. Kun Paavali sanoo meidän kaikkien, niin hän ei kirjoita koko maailman ihmisille, pelastumattomille ja muhammettilaisille ja muille, vaan hän puhuu nimenomaan Jeesuksen vastaanottaneista, pelastetuista ihmisistä. Esimerkiksi saman luvun 7. jae sanoo, että mehän vaellamme uskossa, emmekä näkemisessä. Ja tässä Paavali käyttää uskovaisista yli 15 kertaa sanaa me. Ja nyt kun hän sanoo, että meidän kaikkien, niin hän tarkoittaa sinua ja minua, kaikkien aikojen kaikkia ylöstemmattuja uskovaisia, meidän pitää vielä seisoa tällaisen istuimen edessä, joka on Kristuksen tuomioistuin. Paavali opetti siitä hyvin selkeästi 1. korintolaiskirjeessä 3. luvussa, aloitan jo jakeesta 10. Sen armon mukaan, jonka Jumala on minulle antanut, olen viisaan rakentajan tavoin laskenut perustuksen, ja toinen rakentaa sille, mutta kukin katsokoon, kuinka rakentaa. Muuta perustusta ei kukaan voi laskea sen lisäksi, mikä on laskettu, ja se on Jeesus Kristus. Kuka sitten rakentaakin tälle perustukselle, rakensipa kullasta, hopeasta, jalokivistä, puusta, heinistä tai oljista, itse kunkin työ tulee näkyviin. Sen tuos ilmi se päivä, joka ilmestyy tulessa, ja tuli koettelee, millainen kunkin työ on. Jos jonkun tekemä rakennus kestää, hän saa palkan. Jos jonkun työ palaa, hän kärsii vahingon. Itse hän kuitenkin pelastuu ikään kuin tulen läpi.
Paavali opetti näitä asioita hyvin tarkasti ja hyvin monipuolisesti, mutta ei jättänyt huomioon ottamatta tätä tuomioistuinta, jolle me kaikki eräänä päivänä joudumme. Sitä olen ihmetellyt, kun olen noita Paavalin opetuksia lukenut, että silloisissa seurakunnissa jo hänen omien työtovereittensa joukossa oli valheveljiä ja oli vääriä profeettoja ja oli puoluemielisiä ja niin edelleen. Esimerkiksi Korinton seurakunnassa, te muistatte, niin siellä oli 4 puoluetta. Aika pian Paavalin vietyä sinne evankeliumin oli muodostunut 4 puoluetta, kun siellä olivat vierailleet myöskin Apollos ja Keefas ja Paavali. Niin siellä oli Keefaan puolue, siellä oli Apolloksen puolue, siellä oli Paavalin puolue ja sitten oli vielä Kristuksen puolue. Ja nämä Paavalin ja Apolloksen ja Keefaan eli Pietarin puolueet, niin neuvotteluilla ja toinen toistansa siunaamalla voidaan helposti saada yhteen, mutta kaikkein vaikeimpia ovat ne kristuspuolueilaiset. Minkä takia? Sen takia, että ne on niin itseriittoisia ja ovat sitä mieltä, että ei me tarvita seurakuntaa, ei me tarvita vanhimmistoa, ei me tarvita ketään muuta opettamaan. Minä ja Kristus, ne on joskus kaikkein hankalimpia Kristuksen seurakunnassa. Olen sen 10 vuosien aikana nähnyt käytännössäkin, myöskin siellä lähetyskentillä. Paavalin joissakin seurakunnissa sitten, jos esimerkiksi luetaan Filippiläiskirjeen 1. luvusta, niin hänen omina työtovereinaan oli tällaisia, joista hän sanoi näin. Jotkut tosin julistavat Kristusta kateudesta ja riidan halusta, toiset hyvässä tarkoituksessa. Sitten hän sanoi jakeessa 17, nuo toiset julistavat Kristusta itsekkyydestä, epäpuhtain mielin ja luulevat tuottavansa minulle murhetta kahleissani. Mutta hän toteaa lopuksi näin, vaan mitäpä tuosta, kunhan vain Kristusta tavalla tai toisella julistetaan, joko näyn vuoksi tai totuudessa, siitä minä iloitsen ja olen vastakin iloitseva. Jos jo Herran palvelijat, työntekijät ovat tällaisia, että on näin paljon vääriä vaikuttimia, niin mitä sitten tavallisten uskovaisten joukossa? Kaiken kaikkiaan minä ihmettelin, kun keräsin vähän muutamia asioita, että mitä kaikkea eroja, mitkä ovat vääriä vaikuttimia ja mitkä Raamatun opetuksissa ovat oikeita vaikuttimia. Niin siellä tässä jo luimmekin kateus, sitten on eksytys, riidanhalu, kunnianhimo, epäpuhdas mieli, jotkut julistaa kavaluudessa. Ihmisiä miellyttääkseen, jotkut on jopa ahneita, jotkut imartelevia, jotkut juonittelevia, jotkut ylvästeleviä, jotkut herrastelijoita, jotkut näyn vuoksi ja niin edelleen. Mutta sitten ihan rinnalla Paavali aina ja Pietarikin opettaa, on niitä, jotka julistavat hyvän tahtoisella mielellä oikeista vaikuttimista. Sovittelevalla mielellä, nöyrinä ja puhtaalla mielellä, lempeinä, ystävällisinä ja miellyttävät mieluummin Jumalaa kuin ihmisiä, nuhteettomina, rehellisinä, puhtaina, palveleva mieli kaiken aikaa ja tekevät työtä niin kuin Jumalalle eikä niin kuin ihmisille ja näkymättömästi niin, ettei välttämättä heidän työtänsä aina edes nähdä. Mutta ei herroina halliten, vaan sydämestä ja totuudessa. Kun Paavali vielä sitten myöhemmin kirjoitti korintilaisille, joissa oli noita eri puolueita, niin hän sanoi, että kun minä tulen nyt seuraavan kerran teidän tykönne, niin minua vähän pelottaa. Minä pelkään, että teidän keskuudessanne on vieläkin
Vaikka oli käynyt sovittelumatkoilla, niin hän sanoi, on riitaa, kateutta, juonia, panetteluja, juoruja, pöyhkeilyä, epäjärjestystä. Mutta nämä olivat kaikki niitä pyhiä, uskoon tulleita, uudesti syntyneitä, jotka olivat Jeesuksen armosta ja Jeesuksen veren kautta saaneet syntinsä anteeksi. Eli nämä kaikki ovat tulevaisuuden avaruusmiehiä ja naisia, jotka pääsevät tempauksessa taivaaseen. Mutta tempauksen jälkeen, kun seisomme Kristuksen tuomioistuimen edessä, niin siellä sitten katsotaan, kuka on rakentanut kullasta, hopeasta, jalokivistä, näistä oikeista vaikuttimista. Ja kuka on rakentanut heinistä, oljista ja puusta, jotka kaikki palavat, kun Jumalan tulisilmät katselevat näitä asioita. Silloin ei varmasti, vaikka sanotaan, että tuli koettelee, niin ne ei ole tulen liekkejä, joita me joudumme näkemään siellä, ja että tuli polttaa jonkun ihmisen, ei, vaan Jumalan tulisilmät näkevät niin tarkasti joka ikisen ihmisen vaelluksen, teot ja kaiken, niin että mitään virheitä ei tapahdu sitten siinä, että kenen työ palaa ja kenen työ säästyy. Kaikki, jotka ovat Jeesustiellä, he pelastuvat. Sellainenkin, joka kompastelee Jeesustiellä, sellainenkin, joka pysähtyy Jeesustiellä, sellainenkin, joka ottaa taka-askeleita Jeesustielle, mutta ei lähde tieltä pois, ei hyppää ojan yli ja jätä tietä ja lähtee maailmaan. Näitäkin löytyy luopioita, todellisia pilkkaajia ja herjaajia, joita on vaikea enää saada takaisin. Mutta uskovaiset ihmiset, vaikka heikkoina, vaikka omasta mielestään mitään aikaan saamatta, niin Jumalan armosta me kaikki pelastumme. Paavalihan sanoi siinä sillä tavalla, että vaikka työt palavat, teot palavat, niin kaikki pelastuvat. Eli tämä on valtava, ihana totuus, joka siunaa meitä kaikkia. Minä olin kerran Keniassa puhumassa lasten nuorisopäivillä, kun meillä oli siellä paljon lähetysaarnaajia siihen aikaan, ja oli lapsia, meidänkin omat lapsemme ja monien muiden perheiden lapsia. Heille oli omat raamattupäivät sitten, ja minä opetin sitten uskoon tulosta ja uskon vanhurskaudesta, vaikka se on vaikea sanana käsittää. Ja sitten kysyin, oliko se seuraavana päivänä vai samana päivänä, että miten sinä käsität nyt tämän uskon asian ja perille pääsemisen? Niin siellä muutamat nostivat kätensä, ja Söderlundin pikkupoika Pekka sanoi, että minä näytän teille. Ja siinä oli pitkä käytävä matto, ja hän meni sen maton päähän ja sanoi, että silloin kun mä tuun uskoon, niin minä tulen tielle. Ja sitten minä lähden kävelemään tällä tiellä. Hän otti muutaman askeleen ja kompastui polvilleen, nousi ylös ja sanoi, että minä jatkan matkaa. Sitten hän otti taas muutaman askeleen ja meni ihan rähmälleen. Ja sitten tuli joku ja otti häntä kiinni ja sanoi, että kuule hei, älä välitä vaikka lankesit, vaikka kaaduit. Jatketaan vielä yhdessä matkaa. Toiset pysähtyi, sitten hän vielä kerran pysähtyi. Minä olen vieläkin tiellä, ja tie otetaan taivaaseen, kiitos Jumalalle. Ja niin näin tulee käymään meidänkin kohdallamme, ja me saamme lahjapaketin, joka on kaikille sama. Ja lahja on lahja, ja se on iankaikkinen elämä. Me emme sitä ole ansainneet, sen ansaitsi Jeesus ristillä. Kaikki tämän istuimen edessä seisovat, kirkastetussa ruumiissa, pääsevät niihin asuntoihin, joita Jeesus on mennyt meille valmistamaan. Kaikki näemme Jeesuksen kasvoista kasvoihin ja hänen muotonsa ihanuuden. Kaikki me saamme elämän kruunun ja pääsemme kaupunkiin, jolla on perustukset, ja saamme iankaikkisen elämän. Lahjan lisäksi
Lahja on lahja, mutta lahjan lisäksi, joka on kaikille sama, on erikseen bonuksia niille, jotka ovat antaneet Herran tehdä töitä itsessään ja itsensä kautta. Ne on niitä tekoja, joita palkitaan. Ei edes hyvän tekeväisyyden teot, jos niitä on tehty vain sen takia, että tuntuisi hyvältä, että minäkin olen mukana tämmöisessä hyvän tekeväisyyshommassa tai lähetystyössä tai muuta. Ei. Omat teot eivät auta tämän istuimen edessä. Herra antaa bonuksia niille, jotka ovat antaneet hänen itsensä tehdä jotakin heidän kauttansa. Ja minkälaisia lisäbonuksia sitten on sen lisäksi, että on iankaikkinen elämä jo saatu lahjana ja ketään ei heitetä ulos. Daniel sanoo 12. luvun 3. jakeessa, että ne, jotka monta vanhurskauteen saattavat, ne loistavat niin kuin tähdet ja aina ja iankaikkisesti. Eli siis se loisto, jonka tällaiset ihmiset saavat tämän Kristuksen tuomioistuimen edessä, se on niin mahtava, että se koko ikuisuuden on, näkyy se kirkkaus näissä ihmisissä, jotka voittavat monia Kristukselle. Tietysti mieleen tulee erikoisesti evankelistat, jotka pitävät suurkokouksia ja näkevät, kun sadat ja tuhannet tulevat uskoon, mutta myöskin yksilöihminen, joka on saanut kertoa Jeesuksesta naapurilleen, sukulaiselleen, ystävälleen, ja hän on tullut uskoon, niin hän on myöskin sielujen voittaja. Ja kun olet tehnyt sen puhtaista vaikutteista, ei että sinä jotakin hyötyisit tai näkyisit, vaan puhtaista vaikutteista, niin sinäkin voit loistaa niin kuin tähti aina ja iankaikkisesti. Paavalin opetuksissa on sellainenkin kohta, että toinen tähti loistaa kirkkaimmin kuin toinen. Eli tähtien kirkkaudessa on eroja. Ja tällä Kristuksen tuomioistuimella tehdään niin tarkasti asiat, että läpi ikuisuuden ei ole enää mitään epäselvyyksiä, että miksi tai minkä tähden, että minkä tähden Matti ei saanut ja minkä takia Kaarina sai. Minkä tähden joku toinen Veikko ei saanut, mutta Pirkko sai. Kaikki me tiedämme, että on tapahtunut todellinen oikeudenmukaisuus ilman ainuttakaan virhettä. Sitten jos ajatellaan vielä mitä muuta hommia meillä niillä, jotka saavat vielä iankaikkisen armolahjan lisäksi jotakin muuta, niin Paavali opetti esimerkiksi korintolaisia, että muistakaa, että pyhät tulevat tuomitsemaan maailman. Me olemme mukana, kun maailmaa tuomitaan viimeiselläkin tuomiolla, Jeesuksen kanssa, tuomitsemassa maailmaa. Sitten Paavali sanoo vielä, että me tulemme tuomitsemaan enkeleitä. Aattele, että tämmöinenkin homma on vielä seurakunnalla edessä ja voittajilla edessä. Tulemme tuomitsemaan enkeleitä. Ja sitten meistä voi tulla pappeja 1000-vuotisen valtakunnan ajaksi ja myöskin maan päällä hallitsevia ihmisiä. Jeesus vai sanoa jollekin, että hallitse sinä 10 kaupunkia, hallitse sinä 5 kaupunkia, hallitse sinä 1 kaupunkia, taikka kyläpahaista siellä taikka täällä. Eli kaikki tämä on sitten edessä olevia asioita. Jokainen tietää läpi ikuisuuden, että vanhurskaus ja oikeudenmukaisuus on tapahtunut. Tämä palkkatuomio tapahtuu siis taivaassa, ja siellä sitten odottelemme muita joukkoja sinne, jotka myöskin saavat oman tuomionsa omalla ajallaan. Siitä vasta 7 vuoden kuluttua pidetään sitten kansojen tuomio, jossa ratkaistaan sellaiset asiat, että ketkä pääsevät valtakuntaan sisälle ja ketkä eivät pääse.
Eli meillä, jotka olemme uskovaisia ja kuulumme Kristuksen seurakuntaan, niin meillä on todella jännittävät asiat edessä. Mutta ne on myöskin totuudenmukaiset ja ne on vanhurskaat ja ne on oikeat. Yhtään virhettä ei tapahdu. Mutta sitten haluan lukea teille myöskin kansojen tuomiosta, jolla ei ole mitään tekemistä uskovaisten tuomion kanssa, vaikka sitä monta kertaa luetaan väärin tätä Raamatun tekstiä Matteuksen evankeliumin luvusta 25. Siellä Jeesus opetti nimenomaan kansojen tuomiosta ja sanoi tällä tavalla Matteus 25:31 ja siitä eteenpäin. Mutta kun ihmisen poika tulee kirkkaudessaan ja yhdessä vielä seurakuntansa kanssa, ja kaikki enkelit hänen kanssaan, silloin hän istuutuu kirkkautensa valtaistuimelle. Kaikki kansat kootaan hänen eteensä, ja hän erottaa ihmiset toisistaan niin kuin paimen erottaa lampaat vuohista. Hän asettaa lampaat oikealle puolelle ja vuohet vasemmalle. Silloin kuningas, Jeesus on tässä yhteydessä kuningas, joka on tullut alas, ja hänen viittansa liepeissä lukee kuningasten kuningas ja Herrain Herra. Hän siis johtaa tätä tuomioistuinta. Se on kansojen tuomio. Kuningas sanoo oikealla puolellaan oleville, tulkaa tänne te isäni siunaamat, te saatte periä valtakunnan, tuhatvuotisen rauhan valtakunnan, milleniumin, joka on ollut valmistettuna teitä varten maailman perustamisesta asti. Sitten hän kertoo noita asioita, hänellä oli nälkä ja jano ja ilman vaatetta, ja sitten sanoi, että olette tehneet sen yhdelle minun vähimmistä veljistäni, niin olette tehneet sen minulle. Kuningas vastaa heille, totisesti minä sanon teille, kaiken minkä olette tehneet yhdelle näistä minun vähimmistä veljistäni, juutalaisista, sen te olette tehneet minulle. Eli tällä tuomioistuimella asiat ratkaistaan siitä, miten yksilöt ja miten kansat ovat suhtautuneet Jumalan omaisuuskansaan, Israeliin, Jumalan silmäterään, Jumalan valitsemaan kansaan, jonka kanssa hän Abrahamin kanssa jo teki sellaisen liiton, että se pitää ikuisesti. Ja Raamatussa on paljon tästä kansojen tuomiosta. Minä en nyt niitä kaikkia kohtia lue, mutta muutaman kohdan tässä kuitenkin ehdin lukea. Aikoinaan, kun Samuelin kirjassa kerrotaan Hannasta, joka rukoili siellä Eelin ollessa ylimmäisenä pappina, niin Hanna oli rukoilemassa Jumalan temppelissä ja Eeli jopa luuli, kun hän näki Hannan huulien liikkuvan, että hän on humalassa. Mutta Hanna oli siellä murheellisena sen takia, että hänellä ei ollut jälkeläistä. Ja siinä sitten, kun Eeli loppujen lopuksi sanoo hänelle, että sinä saat jälkeläisen, niin Hanna rukoili väkevästi profeetallisessa hengessä. Ja hän sanoi siellä ensimmäisen Samuelin kirjan 2:10, tämä Jumalalle pyhittäytynyt naisihminen, ja joka oli täytetty profetian hengellä, hän katseli kauas, hän katseli kansojen tuomioon ja tuhatvuotisen rauhan valtakuntaan asti, sanoen tällä tavalla, hän antaa kuninkaalleen vallan ja korottaa korkealle voideltunsa sarven. Psalmista sanoo monessa kohdassa, eli Daavid tai sitten joku muu psalmien kirjoittaja, sinä tuomitset kansat oikein ja johdatat kansakuntia maan päällä. Psalmi 96 on aika väkevä, jäi 10, hän tuomitsee kansat oikeudenmukaisesti. Nämä ovat siis hyvin kaukaisia tapahtumia, jos ajatellaan kirjoitusajankohtaa, eli 1000 vuotta ennen Kristusta kirjoitettu, nyt on 2000 jälkeen Kristuksen jo mennyt, ja profeetat näkivät, mitä on vielä sitten tämän yli 3000 vuoden jakson jälkeen.
Psalmi 9.6 jae 13 sanoo, hän tulee tuomitsemaan maata. Hän tuomitsee maanpiirin vanhurskaasti ja kansat totuuden mukaan. Sitten Jesaja sanoo vielä toisessa luvussa jakeessa 4. Hän tuomitsee pakanakansojen kesken, säätää oikeutta monille kansoille. Ja sitten kun valtakuntakausi alkaa, niin kansa ei enää nosta miekkaa kansaa vastaan, eivätkä he enää opettele sotimaan. Joel sanoo tämän aika kirkkaasti 4. luvussa jakeessa 2. Minä kokoan kaikki kansat ja vien ne Joosafatin laaksoon. Siellä tapahtuu tämä viimeinen suuri Harmageddonin taistelu, viimeinen hirvittävä hyökkäys Israelia ja Jerusalemia vastaan. Ja Jumala on tämän etukäteen profetoinut, että minä kokoan kaikki kansat ja vien ne Joosafatin laaksoon. Siellä minä käyn oikeutta niitä vastaan. Kansani ja perintöosani Israelin tähden, koska he ovat hajottaneet kansani kansojen sekaan ja jakaneet minun maani. Jumala sanoi, että he ovat jakaneet minun maani. Eli siis ne, jotka tänäänkin on pienen ja kapean Israelin ympärillä, niin he ovat jakaneet Jumalan maata. Mutta se kuuluu Jumalalle ja se kuuluu Jumalan kansalle Israelille. Ja se eränä päivänä, seuraavana sunnuntaina puhun siitä enemmän, ulottuu Niilivirrasta Eufrat-virtaan asti. Egyptin joesta Eufrat-virtaan asti. Ja jokainen, joka on seurannut maailman tapahtumia ja katselee karttaa, niin tietää, mitä kaikkia maita siinä välissä on. Eli Jumalan maa on jaettu pakanakansoille, mutta ei Jumalan toimesta, vaan sielunvihollisen saatanan toimesta tämä on tapahtunut. Mutta siellä Herra käy oikeutta niitä vastaan Israelin tähden, koska hänen oma kansansa on hajotettu tällä tavalla. Ja vielä 12. jakeessa Joelia, tätä samaa Joelia sanotaan, lähteköyt kansat liikkeelle ja hyökätkööt Joosafatin laaksoon, sillä siellä minä Herra istun tuomitsemassa kaikkia kansoja, joka taholta tulleita. Tätä samaa asiaa vielä toistaa sitten Miikakin, mutta en nyt enempää lue näitä Raamatun kohtia. Mikä on nyt sinulle ja minulle, Kristuksen seurakunnalle, tämän päivän uskovaisille, mikä on haaste tässä meidän Suomessamme ja ympäri maailman? Se on rukoilla oman maan johtajien puolesta, että heillä olisi hyvät suhteet Israeliin. Se on meidän vastuumme ja meidän velvollisuutemme. Sillä vielä tänä päivänä pitää paikkansa se sana, että kirottu olkoon jokainen, joka Israelia kiroaa, ja siunattu olkoon jokainen, joka Israelia ja Jerusalemia siunaa. Tämä pitää paikkansa, ja meidän tehtävämme on rukoilla tämän päivän johtajien ja meidän uuden presidenttimmekin puolesta, että totisesti hän säilyttäisi hyvät suhteet Jumalan omaisuuskansaan Israeliin. On paljon kehitysapujärjestöjen johtajia, jotka käyttävät tätä Matteuksen kohtaa, mistä me luimme tuossa hyväntekeväisyydestä ja muusta. He jakavat ihmisiä lampaisiin ja vuohiin ja pelastetuiksi ja pelastumattomiksi sen mukaan, mitä he ovat tehneet vähäosaisille ja köyhille ja orvoille ja sairaille ja katulapsille ja huumenuorille ja niin poispäin. Nämä teot, niin hyviä kuin ne ovatkin, eivät kuitenkaan pelasta. Tässä asiassa monet ihmiset erehtyvät, luulevat, että näillä teoilla, hyvillä teoilla, minä ansaitsen iankaikkisen elämän, mutta nämä teot eivät pelasta. Ne eivät ole palkansaannin perustakaan, paitsi siinä tapauksessa,
että ne ovat Jeesuksen tekoja uudesti syntyneiden uskovien elämässä ja heidän kauttansa. Sellaiset teot, jotka Jeesus saa meissä aikaan lähimmäistemme hyväksi, ne ovat niitä tekoja, oikeista vaikutteista tehtyjä tekoja, jotka palkitaan. Eli kyllä Raamatussa on sellainenkin kohta, että Johannes kirjoitti sen, että kilvoitelkaa niin, että saisitte täyden palkan. On siis mahdollista saada ihan täysi palkka. Sen lisäksi, että on saanut lahjana iankaikkisen elämän. Israelin kello. Joka pysähtyi silloin, kun Jeesus ristiinnaulittiin ja kansa huusi, että ristiinnaulitse, tulkoon hänen verensä meidän ja meidän lastemme päälle. Tämä kello alkoi käydä, sen Daniel profetiassa näki hyvin selkeästi, että sinun kansallesi on määrätty 70 vuosiviikkoa. Ja se on 7 × 70, eli 490 vuotta. Ja vuonna 444 ennen Kristusta alkoi Jerusalemin ja temppelin jälleenrakentaminen. Ja siihen meni 7 vuosiviikkoa, kerrotaan 7, niin se on 49 vuotta. Ja tultiin vuoteen 401 ennen Kristusta. Nyt sitten sanotaan 62 vuosiviikon jälkeen voideltu rangaistaan ja tuhotaan. Jeesus tuhottiin ristillä, hänet ristiinnaulittiin Golgatalla. Vuosia oli siis vanhan liiton puolella 401 ja uuden liiton puolella 33. Se tekee just 434 vuotta, 62 vuosiviikkoa siitä, kun temppelin rakennus aloitettiin. Mutta yksi viikko on jäljellä, eli 7 vuotta on jäljellä. Ja se alkaa sinä päivänä, kun meidät, Kristuksen omat, niin kuin Haanok, temmataan kirkkauteen. Siitä alkaa 7 vuoden ahdistuksen aika, vihan aika, antikristuksen hallintakausi väärän profeetan kanssa. Ja sinä aikana on valtava määrä erilaisia tuomioita ja tapahtumia. Mutta kiitos Jumalalle, että meidän ei tarvitse olla näissä mukana, koska me olemme aina Jeesuksen kanssa ja meillä on aina hyvä tulevaisuus joka hetki. Jos Jumala suo, niin sitten seuraavalla kerralla puhun vielä tarkemmin tai sanon lisää tästä Israelin kellosta. Sitten puhun valtakuntakaudesta ja sitten tietysti haluan erottaa toisistaan kansojen tuomion ja viimeisen tuomion. Sitä väliä on yli 1000 vuotta. Eli näitä tuomioita on 3. Ensimmäinen koskee seurakuntaa, se on ylhäällä. Sitten toinen koskee maailman kansoja, kansojen tuomio, se on 7 vuoden päästä Öljymäellä ja Joosafatin laaksossa. Ja siitä yli 1000 vuotta, koska valtakuntakausikin menee siinä välissä, niin sitten on viimeinen tuomio, jolla sitten kaikki jumalattomat tuomitaan siihen paikkaan, joka on valmistettu sieluviholliselle perkeleelle ja hänen enkeleilleen. Mutta sinä ja minä olemme turvassa tänään ja tulevina päivinä. Ja kiitos Jumalalle, että saamme siunata toinen toistamme ollessamme tiellä. Olemme Kristuksessa, olemme tiellä. Vaikka välillä kompastutaan, niin me sanotaan, että älä iloitse viholliseni siitä, että minä kompastuin. Minä nousen jälleen, minä jatkan matkaa, minä pysyn tiellä loppuun asti. Jumalan siunausta teille jokaiselle. Kiitos Herra. Totisesti sinä siunaat omaa kansaasi väkevästi ja voimallisesti. Ja Jeesus, annat meille sen arvon, että saamme kokea sitä, että sinä itse teet työtäsi meissä ja sitten teet myöskin hyviä töitä meidän kauttamme. Kiitos Jeesus tulevaisuudesta, joka on valoisa ja ihana. Aamen.